Tervetuloa Faija ähertää tyyppisten rakennelmien pariin. Jos kerrankin koettaisiin tehdä jotain hyvänsä aikana, eli ideana olisi tänään tehdä mahdollisimman simppeleistä kamoista kanoille tommonen juoma-automaatti talven tuiskuja ajatellen. Jos saisi sellaisen aikaa, että se ei menisi tuossa talvikaudella myöskään jäähän. Menee se kumminkin, mutta katsotaan mitä nyt näillä taidoilla sattuu tänään tulemaan. Metrin verran satasta putkea ja muhvi. Joka tapauksessa toiseen päähän vielä yksi muhvi ja sitten täyttöaukon korkki. Eli 100 putkesta 75 putkeen ja siihen 75 kulma. Eli siitä tulee tällainen kokonaisuus. Tuohon päätyy vielä tulppa, että saa putsattua tätä järjestelmää aina silloin tällä. Niin, kerää kumminkin kaiken näköistä soosia tonne sisäänsä, levää ja muuta, niin pitää saada puhtaaksi. Kotieläintarvike nimisestä lafkasta tilasin tämmöset nipat, jotka sitten seuraavaksi asennellaan tuohon 75 putkeenkin. 10 millinen terä näytti olevan toi, millä ne porataan kiinni. Taisi mennä 10 sentin välein noin jaot tässä. Ja ihan siis näppivoimilla kiinni tää kiristäminen. Ei mitään työkaluja tähän kohtaan, ettei hajoa. Ja sellainen siitä sitten tuli. No niin, sitten vielä tiiveyskoe. Vesihan painaa jonkun verran, joten ehkä mä testaan tän ennen kuin kiinnitän. Okei, täyteen laitettu. Vettä on tohon saakka. Ja uponaalihan pitää ihan komeasti tän vuotamattomana. Joku roiske tossa. Noin jenkkisaiteilla on joku ihme meininki, että ne laittaa jotain kittiä tohon putkien liitoksiin, mutta tää kotimainen uponaalihan tiivistyy ihan tosi tiiviisti vaan painamalla yhteen. Jos ei meinaa mennä, niin minkä nyt kaikki putkien kanssa touhuvat tietää, niin sitten vähän liukuvoidetta väliin. Ja muistaa tiivisteen. Niin siitä tulee ihan tommonen tiivis kokonaisuus kyllä vaan liittämällä nämä putket simppelisti yhteen. Nyt mä tän tyhjennän. No niin, se tyhjennääkin itsestään. Tolleen. Ja seuraavaksi pitää kekata, että mä kiinnitän tän tonne riittävän jykevästi seinään. Pääsee kotkot juomaan. Siihen se nyt meni. Tossa on alla tommonen hankkijalta hommattu eläinsuojapatteri. Olikohan 90 tai jotain sitä luokkaa. Talven tuiskuja ajatellen ja nyt ajatus on se, että patteri lämpiää läpi tätä tilaa ja toivottavasti myös pitää tämän juoma-automaatin sulana yhtäaikaisesti. Se, että meneekö tää yläosa jäähän, on vielä vähän sitten, no, talvi näyttää. Semmonen huoli tuli tässä asennellessa, että pikkukanoille tää voi olla noille meidän pätkille, niin tää voi olla liian korkea tää juoma-automaatti tällä hetkellä, mutta katsotaan vähän. Pitää laittaa sitten jotain jalustaa siihen, jos ei pikkuset tohon yletä. Katsotaan, se on nyt paikallaan. Niin joo, siis mä vedin tän nyt kiinni ihan tollasella patenttiraudalla. Mutta nää pitää jossain vaiheessa korvata sellaiselle, että saa myös irti tästä seinästä. Jolloin sitä pääsee sitten vähän yksinkertaisemmin putsaamaan. Että silleen se on nyt kahdella kiinni ja näyttäisi pysyvän ihan hyvin tuolla vesimäärällä. Mutta nyt tätä ei saa kauhean nokkelasti tästä vaan irti, että
se pitää vielä tässä ratkaista. Siitä myöhemmin. Niin ja ehkä syytä kokeilla muuten, että nää kanssa pelaa. Jep. Kyllä täältä vettä tulee ja liitos näyttäisi pitävän ihan tolle ilman mitään sen kummemmin prikkoja, että ihan kiinni vaan ja pysyy. Joo, ensimmäinen virhe tässä rakennelmassa. Tuo tulppa tuolla. Tähän tulee painetta sen verran tähän putkeen, että tää oksensi just sisältönsä lattialle. Onneksi on kesäkuumaa vielä eikä talvella touhuta. Katsotaan, mä laitan nyt tuohon ruuvin, jos toi vuotaa, niin sit pitää laittaa joku siis ihan kumiton ruuvin alle vielä. Toi pysyy paikallaan, koska aika vauhdikkaasti lähti vedet pitkin tanteretta. Tuli pestyä nyt just toi kohta. Toinen huomio. Tää antoi just äsken perään. Eli tässä mutkassa eihän tää nyt tietenkään nyt miettien niin voi pysyä näin, kun siihen tulee painetta päälle. Eli tää oksensi sisältönsä pihalle tosta lähtien. Niin pitää tukea siis tää tietysti myös tästä kulmasta. No, yhtä kokemusta rikkaampana nyt taas. Tai tästä tuli itse asiassa monta kokemusta. Kuvaaminen ja tubettaminen ja mitä kaikkea näitä nyt on. Ja sitten tässä pitäisi niinku rakentaakin yhtäaikaisesti. Yhtä huonosti ne näköjään sujuu mut kaikki. Anywho. Laite on tuolla nyt mestoilla. Ja nyt seuraavaksi sitten toivottavasti noin pikku kotkoset tosta menee sitä kokeilemaan. Ja tää on siis nyt ennen kuin kuka alkaa heittää kritiikkikivise kummemmin, niin tää on siis ihan pikkupiha, missä me on 9 kanaa, 4 puupua. Ja tää on ihan pääkaupunkiseudulla omakotitaloalueella, eli tää ei ole niin kuin, tää varmasti rakennusteknisesti on paljon huomautettavaa ja ne, jotka pitää ammatikseen kanoja, niin ehkä hakeutua johonkin muualle. Mutta tää nyt oli tämmönen pikku nikkarointi tähän kohtaan. Toivottavasti piditte. Kommentit tähän alle. Parannusehdotukset ehdottomasti, niin mä teen ne parannukset sitten vaikka tuossa vähän myöhemmin syksyllä. Kiitos jos jaksoit tähän asti. Hauskaa kesän jatkoa.